Aki. Eiköhän meillä tästä tuppa. Tämä romanttis keskusta. Ihan sama. En mä tajunnut, että se noin nopeasti tapahtuisi. Saati itse noin perään. Miten se väri huoltaa? No huoltaa, se näyttää niin kuin se on jotain neopäreitä. Tää oli kyllä niinku kesän paras teko. Joo, olisit nähnyt ne tuossa aikaisemmin, ennen kuin ne rupesi tekemään tätä napsuttelua. Kumpikin teki sitä yhtäaikaista liikettä. Ja molemmat nosti samaa varvasta ja söi, tai niin samaa jalkaa ja söi samaan aikaan ja kaikkea. Oi toi. No, se kävi nopeasti. Joka kertaa Rokikin saa rapsua ja Mä oon kyllä niin hyvin. Mä viitti mennä enempää lähemmäs. Tästä suunta pääs. Ei pääs enempää sua ääressä. Ilmeisesti ihan hyvä. Että. Meitsikö on arko härdellä?